Täällä hän sitä on. Kuka siellä? Mikä, minkä laitat suuhun? Anna. Tulepas kaveri. Ei lää, yritä karkku. Ei kyllä, ei sovi kiinni sinut. Ei lää, yritä karkku. Katoppa. Annapa tänne. Joo, voidaan sinä, et sinä saa joulumua kiinni. No niin, siellä. Joo, voi et saa joulumua kiinni. Tämmösenkö olit suuhun laittaa? Rati. Venne rati olit ottanut suuhun. Tuota, kuvopas ne. No. Tuossa oli muuten niin. Nyt tuohon GoProhon niin tullut tämmönen tämä mikki-adapteri. Ja tämän näköinen vekoti on sitten. Tuohon tullut on sitten se mikki, lisämikki kiinni. Tuohon reikki. Aika jännästi on tuossa GoPro, että en ymmärrä, että miksi tässä GoPro vitosessa niin ei ole suoraan voitu tuota 3,5 mm liitettyä tähän kameraan, vaan siihen tarvii tämmöisen välikappaleen. Tämä tuli jo tänne postissa ja varmasti joku päivä tullut sitten se pikki ja näin. Siellä näyttää Batman olevan. Batman on siinä ja jauka. Pojat! Nyt lopettakki! Rauhoittukkaapa vähän sen! Eihän tästä tule mitään, kun ne mennään sitten videolle kaikki, niin ihmiset katsovat, mitä hulluja työ on. Joukko näytä kohta se? Eli käpä nyt, katsoko Joukko kumpua tiellä? Hei! No niin, tämmöistä se elämä vähän teillä tahtoo olla, niin tosiaan, niin tämmönen on tämä mikki ja odotellaan nyt siihen ne lisäosat, niin suohan sitten lisämikille lähettää menemään. Ja muonantainahan minä sitten lähden käymään siellä työsopparia kirjoittamaan ja näin nikkästi ja homma lähtee niin kuin aluille ja sillä lailla. Ja tuota, eihän siinä mitään, ensi viikolla sitten selviää, että missä minä olen. Kenenkä leivissä minä jatkan työntekoa ja kalastushommia ja näin nikkästi. Mutta ei tässä tämän kummosempia pientä päivitystä ja tuota, jatketaan näihin kuviin ja lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.